We lacking ass from across the room, and your friend's bad, but you the baddest. Might as well be an actress. We can head back to my place, make a flick on that mattress. Mikä valo? No niin. Hei, yksitään se editti, minkä mä tein tänään. Vittu, mikä valo oikeesti? No niin. Riku, laita se tosta noin tulille. Laita mä mitä? Se mun editti. Mä näytän sit sneaky peekin mun katsojille. Selvä. Sulla on rikkinäinen kännykkä. Laatu 5/5. Jani istuu tuohon vittu tuohon kunnon musta hahmo, saatana. Steve, oh. Tuota enempää ette näe tänään. Tulee seuraava uppi. Vittu, me pitää oikeesti tehdä niitä kesävideoita oikeesti, jos vittu jees. Nyt ei pitääkin mua järkkäristä varten. Ai, Siis saa olla kymmenen kerrallaan. So. Sit voi käyttää kännykän. Pitää ottaa kaikki hienot suutit sille. OG5. Okay, tämä on Ridingi. We hit the room, me and my crew, and it was cool until we bumped into you. Now it's been years, but there you were like a Mustang, redlining every single gear with a man that danced like he was born in 49, but lost his groove back in ancient times. I wanna know what those replacement hits. Kiinni tätä huolella. Oletteko pistää niinku... Toi siitä on pitkä aika, kun mä oon tyypannu Manu. Ihan vitun pitkä, varmaan puoli vuotta jo. Niin voi olla. On, ihan oikein. Tää on kyllä ihan kiva peli, mä tykkään tästä aina. Tykkään kaikista tästä. Vähän jäykemmän aloinen auto. Vittu läskipä aja. Pistä vähän kytkin pommiin. Enpä. Kuunnellaan moottori. Lomboki. Mitä sä näet? Sporttiset on, mittarit on sporttia. Kaikki priimaa. Tää heiluta mun käsi, mun hyvä se kuva. Pitäisikö mennä kehän kautta? Kehän kolmas ulkopuolella, se on juntta ja läppäli. Mäkin oon sieltä ulkopuolella. Mennään meidän kehän kautta. Mennään vaan kehän kautta. Täällä on helvetin hyvät maisemat. Tosi hyvät. Tää pitäis kuvasta maisemat, koska kuvasta jotain vitu seinää. sitä mä niinku tarkoitin. Liiku. No. Nyt on hyvä maisema. Voi vittu. Nyt on maisema. Hashtag instant. Tuo oli vitu loukku oikeesti seitä niille mitä tapahtui. Eli siis Pau veti 80 helvetin hyvin 50 läppöli. Se oli 60. Tai se oli aika 80 niin. Tunnelin sitten jälkeen. Sitten se muuttui yhtäkkiä 60. Yhtäkkiä, sitten se on kamera vittu. Yhtäkkiä naps 60. Sitten siellä on... Oho, sormi. Siellä on... Missä täällä zoomataan? Tuollainen logo, eli valvova automaattinen poliisi, mikä se onkaan, automaattinen liikennevalvonta. Sitten vauhti tippui yhtäkkiä 60 tässä rajoitus. Ja sitten oli kamera heti sen rajoituksen jälkeen, pauvetaan 80 kameraa. Onneksi tää persennaama tai sanoi jotain. Tää hieno maisema. Se on hieno maisema, joo. Se on ollut heti sakot vittu. Jos vittu pitkoika on manuaali sakot saman päivän. Tästä me vännennään, joo. Kyllä. Lensi! No se on ihan normaalia. Tää on vähän puoleen vuoteen mun ajanut. Tää on muutenkin vähän sellainen herkkä auto muutenkin, että tota pitää olla aika sellainen niin hieno tahtinen tai en mä osaa mikä se sana on. Hieno käsitteinen, että tää kanssa ajaa silleen smoothie. Niin kuin tehtiin mitä muuta tulee. Instant death. Muuta tulee. Instant death. Lensee. Punasta! Vittu, tuossa on fucked up tää sun kamerat, mulla oli 60 vauhtia. Niin, ei vaan noin fucked up noi mittarit. Ei sä kaikki autojen mittarit oikein näyttää yli, vaikka niin ne näyttää, se on hyvä juttu, koska... Me on silleen, että ajaa 60 mittarit. Nyt me tullaan helvetin legendaariseen paikkaan, täällä näin kesällä. Kesät tänne ja pussikaljaa ja kaikkea. Lukki näkyy, odottakaa videi tuolta. Tuo on vitun paras paikka oikein. Lähden sen parkki. Kyllä. Kohta ollaan meidän huudeilla. Älkää tulko salkkailemaan.
Lähineste. Paavon bravuripaikka. Jetsi! Hennai jetsi! Hennai! Eiku rikollisen paskaa auto. Löytyykö tällä siis jää tää, mistä järven päästä? Ei varmaan löydy. Löytyy kyllä. Mä yritin niin kovasti olla joku vitu hyperstadilainen, että mä kiitän lanteen. Niin, sä oot alun perin lantelainen. Niin. Lantepaukku. No nyt tulee bossin auto oikeesti. Blue Beast. Golden Rims ja kaikki. Niin on toinen. Siinä on toinen, siinä on neloskoppainen legenda auto. Siinä on Encore auto. Tää. Mä. No niin, jättäkää likee kommentti, jos tykkäsitte. Mä voin todellakin tehdä tällaisia. Mun mielestä toi tosi hauska tehdä tällainen ns. Niin kuin vlogi yks raidailu. Jättäkää likee kommentti, jos tykkäsitte. Tästä näköjään vittu, kun mä rekkasin noin mun kännykällä, niin se ei jostain syystä niin kuin suostunut laittaa sitä Vegasiin, niitä klippejä. Mun piti uppaa niin YouTubeen, niin siellä oli yksi noista klippeistä. Varmaan joku sit näkee tässä videossa sen, mutta ei voi midi. Ne, jotka näki sen, niin ei voi mitään, mutta niin, jättäkää likee kommentti, jos tykkäsitte, mä voin tehdä näitä lisää. Se olisi tämän vlogin, jos ei enää, I'm out. Peace.